No niin, tervetuloa tänne iloiselle 20-luvulle tai iloiselle ja iloiselle. Ei se ainakaan Lähi-idässä siltä näytä ja ei kyllä näytä kohta täälläkään, jos ei palkkaneuvotteluista ala pian kuulua jonkinlaisia uutisia. Tässä Ylen mielipidemittaus kertoi, että kansa kannattaa hoitajille suurempia palkankorotuksia kuin muille. Ja on sitten tietysti odotettu jatkouutista, siis sitä, että kansa kannattaa reippaita korotuksia kuntaveroihin hoitajien palkankorotusten rahoittamiseksi, mutta sitä ei ole jostain syystä kuulunut. Saa vielä odotella siis. Tässä takana Oodissa Suomi päätteli alkuviikosta Euroopan unionin puheenjohtajuuskautensa ja sehän meni tietenkin mahtavasti, ainakin omasta mielestä ja siis Suomen omasta mielestä. Ja kai se hienosti menikin, jos ajatellaan, että unionista lähti vain yksi maa tai yhden maan, siis Britannian lähtö varmistui ja britit lähtevät nyt sitten tammikuun lopussa. Ja saihan Suomi sentään ärhennellä vähän oikeusvaltioperiaatteen noudattamisesta Puolalle ja varsinkin Unkarille, mutta olisiko se jäänyt Suomelta huomaamatta, että ihan tuossa joulun alla Euroopan unionin tuomioistuin pani Espanjan korkeimman oikeuden järjestykseen ja määräsi, että katalanijohtaja Oriol Junquerasin pitäisi olla vapaana ottaakseen vastaan parlamenttipaikan Euroopan parlamentissa. No, ehkä se jää sitten Kroatian hommaksi ärhennellä Espanjalle, jos uskaltaa. Nuoruus, se on siitä mukava puute, että se korjaantuu päivä päivältä. Ja nyt Suomi sitten menetti maailman nuorimman pääministerinkin tittelin, kun Itävallassa Sebastian Kurz palaa liittokansleriksi, eli pääministeriksi. Hän on vuoden Sanna Marinia nuorempi. Kumma juttu muuten, että nuoruus ei häirinyt ketään silloin, kun Kataisesta tuli 32-vuotiaana kokoomuksen puheenjohtaja 2004 tai Jutta Urpilaisesta sosiaalidemokraattien puheenjohtaja niin ikään 32-vuotiaana 2008. Kumpikin siis 2 vuotta nuorempia kuin Marin, joka nyt ehkä kaiken todennäköisyyden mukaan tulee valituksi sosiaalidemokraattien puheenjohtajaksi ensi kesäkuussa Tampereella. Olisiko tässä nyt vähän sitä kuitenkin, että nuoruus on yhtäkkiä ongelma niille, joille se ei ollut ongelma ollenkaan silloin, kun he itse olivat sattumoisin Kataisen ikäisiä. Mene ja tiedä. Sardiiniliike rantautui joulunpyhinä Suomeen ja muuttui matkan varrella tietysti silakkaliikkeeksi. Siitä on monenmoista tarinaa varsinkin sosiaalisessa mediassa väännetty ja monenmoista vitsiäkin. Ei niistä sen enempää, mutta ainakaan Kesärannan ja Mäntyniemen suuntaan ei silakoiden kannata uiskennella, varsinkaan syksyn tullen, sillä siinä Lauttasaaren sillalla on paha paikka. Siinä odottavat näet kalastajien silakkalitkat ja ämpärit, jotka helposti täyttyvät kokonaisestakin silakkaparvesta. No Vantaa, joka aiemmin tunnettiin Suomen ainoana moottoritienä, joka on saanut kaupunkioikeudet, on kasvattanut vähän ekoaan suuremmaksi ja nyt siitä tulee sitten sote-uudistuksen myötä Vantaan Keravan maakunta suorastaan. Ja tämä panee tietysti miettimään tälle tulevalle moottoritielle, jolla on nyt siis maakuntaoikeudet kaksoisvirran maalle, jonkinlaista maakuntalaulua. Tässä kärjessä on ollut tähän saakka Telex-yhtyeen Hiljaa virtaa Vantaa. Se on ihan hyvä ehdokas, mutta nyt kuuleman mukaan kärkeen on noussut vakuuttavimmaksi ja vahvimmaksi ehdokkaksi tämä hieman perinteisempiä maakuntalaulun säveliä ja tuntoja tavoitteleva Kuulkaa kaljaimme kelluntaa.